tai tarkemmin sanottuna erilaiset kielimallit on ollut osa meidän elämää nyt tässä parin vuoden ajan. Ja me ollaan saatu joka puolelta kuulla, miten kielimallit tulee ratkaisemaan kaikki meidän mahdolliset ongelmat. Oli sitten dataan liittyvä ongelma tai ylipäätään you name it. Lisää vaan termini, niin AI on ratkaisu. Mutta aika on kulunut kuitenkin pari vuotta, niin mun mielestä on nyt ihan validi hetki kysyä sille, että onko löytynyt mitään ratkaisuja, jotka auttaisi tavallista kaduntallaajaa, niin kuin meikäläistä, mun omissa ongelmissani. Ja siitä mä lähdenkin sitten miettimään, että no, mitä on yleisempiä haasteita itselläni. Niin tiedonhaku. Tiedonhaku on yksi semmoinen aihe, mikä on mulle jokapäiväinen asia. Mä haen milloin mistäkin tietoa, oli sitten uutisia tai jotain tarkempaa tietoa, ja näin varsinkin kesäisin. Niin yksi aihealue on tämä kupla ja tähän kuplaan liittyvät erilaiset huoltotoimenpiteet. Ja sitten mä muistinkin, että Gartnerin siinä suosituksissa suurille kielimalleille on tiedonhaun parantaminen. Ja normaalistihan mä etsisin sitä tietoa, että miten mä korjaan minkä tahansa pikku vian tästä näin, tai vaihdan tulpat, tai vaihdan jarrurummut, tai you name it, mikä nyt tulee ikinä vastaan, milloin öljyä vuotaa mistäkin, tai onko jarrunesteet, miten vaihdetaan vaikka jarrunesteet. Mä turvaudun erilaisiin volkkarifoorumeihin, tai sitten tällä vanhalla tavalla löytyy näitä Alphamerin korjausoppaita, jotka on hyviä. Näissä on räjäytyskuvia, ja yksi tapa on myös nuo YouTube-videot, mistä löytyy todella paljon erilaista tietoa hyvin kattavasti, että miten tämmöinen ja tämmöinen vika voidaan korjata. Mutta näissä kaikissa on yhteistä se, että mun pitää tietää etukäteen, että mikä se mun ongelma on. Eli sanotaanko, että vaikka tämä valo ei tässä pelaisi, niin mun pitää osata kuvata se semmoiselle tasolle, että mulla ei toimi vasen vilkku. Mutta yksi haastehan näille on se, että entä jos multa mystisesti vuotaa öljyä? No, normaalistihan se prosessi menisi, että mä voisin viedä tämän huoltoon ja ne selvittää sitten täällä tämän asian, mutta, tai mä voisin kysyä isältäni apua. Mä ajattelin, että no, voinko mä tähän käyttää LLM:ää avuksi? Nopea maininta tähän väliin. Eli kaikki mitä mä tässä videossa nyt enemmäkseen puhun, niin koskettaa vanhempia autoja. Eli olen hyvin tietoinen, että on olemassa näitä OBD-skannereita ja testereitä. Mä oon itsekin näitä käyttänyt. Nämä toimii tosi hyvin, mutta nämä vaatii, että auto on pikkusen uudempi ja sulla on oikeasti tällainen testeri, mikä voi vaihdella niin kuin muutamasta kympistä useampaan 100 euroon, jota kaikki ei välttämättä halua hankkia yhden pikkuvian takia. Ja tällaiset ei todellakaan toimi sitten, kun mennään sinne 90-luvun alkuun tai 80-luvulle tai saatikka 70-luvulle, missä tämä kupla on. Mutta enemmistä puheita takaisin videoon. Eli mulla on läjä erilaisia PDF-iä ja erilaisia korjausmanuaaleita, joten mä ajattelin, voinko mä tehdä itse hakukoneen, johon mä voin itse kysellä luonnollisella kielellä erilaisia ratkaisuja mun ongelmiin. Ja mä ajattelin, että tekin saattaisit olla kiinnostuneita tästä videosta, joten ei muuta kuin hypätään siihen normaaliin tunnariin, jonka mä saatan uudestaan. Ja tämä on A State of Cloud Data Warehouses ja minä olen Mika Heino. No, miten tämä koko homma sitten toimii? Tässäkin tapauksessa aion käyttää Snowflakea ongelmanratkaisuun. Ja tapa, millä mä aion käyttää Snowflakea, on yhdistää Snowflaken uutta ominaisuutta, eli vector-datatyyppiä ja Streamlitia. Eli Snowflakella oli tuossa kesäkuun alussa heidän oma summittinsa, jossa julkistettiin liuta uusia ominaisuuksia. Mutta tämä summitilla on vähän paha tapa, että se pidetään just ennen juhannusta, jolloin arvatenkin kaikilla suomalaisilla on se kiinnostus jossain aivan muussa kuin teknologiajulkistuksissa, jolloin hyvin monelta on varmaan mennyt kokonaan ohi
kaikki Snowflaken julkistukset tuossa vuoden tai kesäkuun alussa. Ja yksi näistä varsinkin oli tämä vektordatatyyppi. Ja joku voi kysyä, että no mikä ihmeen vektordatatyyppi? No se on käytössä katsoen vaan normaaliin create table-lauseeseen tuleva lisämahdollisuus luoda tietotyyppi, johon sä voit luoda koordinaatiston. Ja näitä koordinaatistoja tarvitaan sitten, kun luodaan toi RAG, eli mä en itse asiassa välttämättä osaa sanoa sitä oikein, joten jätän sen sanomatta. Se oli Retrieval Augmented Generation muistaneekseni. Mä korjaan sen tähän näin, jos mä sanoin sen väärin. Mutta käytännössä katsoen luodaan RAG, joka yhdistetään sitten olemassa olevaan kielimalliin. Ja tämän olisi tarkoitus sitten parantaa sen kielimallin tarkkuutta erilaisissa kysymyksissä. Eli kuvitellaan, että mä lisään sinne RAGiin nyt sitten tämän dokumentin kokonaisuudessaan, jolloin kysymys, minkä mä aiemmin olisin kysynyt kielimallilla niistä öljyjen vaihdosta, niin RAGin avulla kielimalli osaa hakea myös täältä lisätietoa, joka on volkkarispesifistä. Ja näiden avulla ajattelinkin luoda sitten kokonaan, mä tarkoitan kokonaan Snowflaken sisällä pyörivän Streamlit-applikaation. Eli en aio tehdä mitään ulkoista applikaatiota, vaan aion tehdä myös kokonaan Snowflaken sisäistä natiivia Streamlittiä hyödyntävän applikaation, joka julkaistaan internettiin. Ja sitä kautta mä voin käyttää sitä vaikka puhelimella. Mutta mä ehkä laitan siitä paremman semmoinen step-by-step ohjeistuksen, jotta te ymmärrätte, mikä se on se lopullinen applikaatio. Mutta tässä videossa mä ajattelin, mä näytän vaan teille sen lopputuloksen ja muutaman stepin siitä, minkälaisia dokumentteja mä sinne olen ylipäätään ladannut. Ja en tiedä, tarviiko tehdä tähän väliin tietää sen enempää, mutta ei muuta kuin aletaan hommia. Eli tosiaan, tuossa aiemmin mainitsin, että mä olen ladannut useita erilaisia PDF-dokkareita. Ja mä ajattelin, että teidän on ehkä parempi ymmärtää, minkälaisia dokumentteja ylipäätään mulla on tässä käytettävissä sille RAGille. Koska tästä jo voi aika nopeasti huomata, että tämä dokumentaatio ei ole täysin sitä normaalia PDF:ää. Eli osa näistä on ehkä vähän paremmanlaatuisia dokumentteja, mutta all in all nämä kaikki on screen captureita, eli nämä ei ole varsinaisia PDF-dokkareita, eli tämä ei tunnistaudu täydelliseksi PDF:ksi. Ja osa näistä on hyvinkin vanhaa, eli tässä on esimerkiksi kopio siitä alkuperäisestä ohjekirjasta, mikä tulee autojen mukana. Ja sitten osa on vielä niin kuin todella vanhaa, eli täällä on henkilökohtaisia muistiinpanojakin näistä. Eli, ja tässä on itse asiassa sen Alphamerin jenkkiläinen alkuperäinen versio, mikä on aivan täydellinen dokumentaatio kuplan korjaamiseen. Eli tällaisilla dokumenteilla mä työskentelen, ja nämä mä olen ladannut tuonne Snowflakeen, sille RAGille lisätiedoksi. Eli dataa on tosi paljon, mutta se ei tosiaan ole semmoista aivan parasta mahdollista PDF:ää tekstin tunnistuksen kautta. Joten mielenkiinnolla jään odottamaan, että minkälaisia löydöksiä tuo applikaatio täältä löytää. Mutta ei muuta kuin hypätään sitten siihen varsinaiseen use caseen. Jotta me voidaan nyt sitten testata sitä applikaatiota, sitä Streamlit-applikaatiota, joka käyttää niitä RAGeja, niin me tarvitaan jonkinlainen use case. Ja mä ajattelin, että mä ensin näytän teille itse yhden tyypillisen toistuvan huoltotoimenpiteen ja katsotaan, miten hyvin me saadaan ohjeita siltä RAGilta. Ja tässä näette, että edes editoinnin ihmemaailma ei pysty pelastamaan tätä tilannetta, että vettähän täällä on tullut ja tää on kuvattu eri päivänä kuin ne muut videot. Tää on Suomen kesää. Mutta ei muuta kuin katsotaan täältä yksi use case. Niin tässä on virranjakaja. Se määrittää sitä sytytystä tonne moottorille, miten moottori käy. Ja tämän virranjakajan sisällä on, otetaan tuosta vaikka nämä esimerkiksi pois. Noin. Tää lähtee tälleen simppelisti tosta pois.
Ja tosta lähtee vielä toikin pois. Otetaan se vaikka tohon sivulle. Ja täältä lähtee tää huppu pois. Niin täällä on niin sanotut katkojan kärjet, jotka määrittää sitä, että miten tasaisesti tämä moottori käy. Ja tuohon väliin ajan myötä syntyy aina semmoista erilaista ainetta. Eli väli pitää putsata. Ja sen jälkeen se pitää laittaa se kärkien väli sellaiseen tilaan, että siihen mahtuu suurin piirtein tollanen noin pieni väli. Sanotaanko, että parempi esimerkki voisi olla vaikka konsulttien vanhat käyntikortit, jotka on niitä ohuita. Ja se laitettaisiin tuohon väliin ja puristettaisiin sitten nuo katkojen kärjet sopiviksi. Ja tämä huoltotoimenpide pitää tehdä noin 8000 kilometrin välein. No nykyautoissahan tämmöisiä ei tietenkään tarvitse tehdä, mutta josta tuleekin se mielenkiintoinen aspekti, että katsotaan miten hyvin se Streamlit-applikaatio osaa vastata tähän näin. Osaako se hakea niistä PDF-dokumenteista oikeanlaista tietoa. Ja me voidaan ne vaikka tehdä vertailun vuoksi sitten pientä hakua myös Googleen tai sitten muihin kilpaileviin tuotteisiin. Ja katsotaan, että minkälaisia vastauksia, minkälaisia korjaustoimenpiteitä mä saan tähän näin. Että miten mun pitäisi tää tehdä. Mutta ei muuta kuin hypätään takaisin tuohon varsinaiseen koodiosuuteen. Eli siinä oli se use case, millä mä ajattelin testauttaa nyt sitten tätä Streamlit-applikaatiota. Ja jotta mä voisin olla varma, että mulla on edes jonkinlaisia niin kuin ohjeita näissä PDFissä siihen ragille, niin mä kävin katsomassa, että multa löytyy esimerkiksi tämmöisestä yhdestä vuoden 72 manuaalista niin erilliset pätkät kokonaan näistä katkojen kärjistä. Eli täällä löytyy juurikin se kohta, että miten tarkistetaan se katkojen kärkien väli. Eli tuossa näkyy se varsinainen väli, mitä mä yritin osoittaa aika huonosti niillä pihdeillä. Ja täällä mainitaan business card, mikä on semmoinen hyvä väli, millä tsekata toi, että siinä on tarpeeksi väliä, mutta ei liikaa. Ja täältä löytyy itse asiassa ohjeistukset, miten noi katkojen kärjet vaihdetaan ja minkälaisia työkaluja niihin vaaditaan. Katsotaan, miten hyvin mä saan nyt ohjeistuksia tähän kyseiseen use caseen. Ja sitä varten mulla on täällä tää mun vanha tuttu Snowflaken konsoli. Tällä kertaa itse asiassa tuolla Darkthemellä päällä. Asialla nyt ei ole mitään merkitystä, mutta täällä on muutamia Streamlit-applikaatioita, mitä mulla on täällä kokeilun alla. Ja itse asiassa mulla on nyt toisella välilehdellä aktiivisena jo tämä kyseinen applikaatio, mitä me käytetään tähän use caseen. Aika simppeli. Tärkeimpiä on huomata, että täältä valitaan se varsinainen kielimalli, ja tuossa valitaan, että käytetään omia dokumentteja lisäkontekstia tuomaan. Tämä on aika lailla modaus olemassa olevasta step-by-step-ohjeistuksesta, mitä mä olen pikkusen twiikannut omilla muutoksilla, jotta se toimisi paremmin noihin mun omiin dokumentteihin. Ja sitten tässä on ASCII-grafiikalla vedetty Volkkarin logo ja tämmöinen Google-mainen UI. Ja joku voi miettiä, että minkä ihmeen takia sulla on ASCII-grafiikkaa tässä käytössä, niin tämä Streamlitin nykyinen versio ei salli teemojen käyttöä, jonka takia mä en voi upottaa tähän vaikka kuplan kuvaa jostain internetistä tai vaihtaa tätä värimaailmaa kokonaan erilaisemmaksi. Mutta se on tulossa todennäköisesti niissä uudemmissa versioissa, kun yritykset todennäköisesti haluaa muokata näitä applikaatioita omiin brändiväreihinsä. Ja toinen asia, mikä rajoituksia tässä on, niin tämä on rajoitettu, että mun pitää kysyä nyt englannin kielellä. Eli jos mä olisin halunnut kysyä tätä vaikka suomeksi, niin mä olisin käyttänyt todennäköisesti Googlen Translate-apia, eli api olisi kääntänyt sen mun kutsuni lennossa ja heittänyt sen sitten tonne Snowflakeille, mutta se API-rajapinta tarvii pääsyn julkiseen verkkoon, ja tämä
Snowflaken sisällä oleva Streamlit ei tässä versiossa salli sitä, mutta todennäköisesti tähänkin tulee tulevaisuudessa jotain network policeja, mitkä sallii tämän muutoksen, mutta ei anneta näiden asioiden estää tätä testaamista. Mutta eli mä haluaisin nyt kysyä siis, eli I need to check distributor contact breaker points. Eli mä yritän nyt mähmäisesti sanoa, että mä haluan katsoa niitä katkojen kärkien väliä. En yritä replaceata niitä, mutta mulle kyllä kelpaa sekin, että jos tämä ohjeistus johtaa edes sinne päin. Eli katsotaan, mitä kun mä painan tuosta Enteriä. Tuolta huomataan, että se lähti running-tilaan, ja no se oli nopeeta. Eli katsotaan, minkälaisen vastauksen mä sain. To check distributor contact breaker points on Beatle. Eli siitä otetaan toi virranjakaja kansi irti. The clips, eli ne oli mitä mä otin niillä pihireillä ja nostetaan ylös. Sitten rotor up, eli se oli se oranssisko osa, minkä mä nostin. Sitten katsotaan, jos ne on poliisit. Joo, kyllä. Eli tästä mä yritin sanoa, eli siihen väliin aina semmoista kuonaa, minkä takia niitä pitää aina silloin tällöin puhdistella. Ja if there's dirt, eli tässä justiinsa, eli siivoon ne vaikka tuolta puukolla. Ja okei, nyt tää ihan oikein viittaa siihen, että cardboard, no cardboard, business card, same, ja että siihen tulee sellainen väli. Oikein. Tämä ei kyllä tosi mainitse yhtään mitään, kuinka usein tämä pitäisi tehdä. Ja nyt tämä viittaa itse asiassa on page 57 tällaiseen dokumenttiin. Ja eikö toi nyt aika lailla itse asiassa ollutkin toi dokkari? Eli se johtaa nyt sivulle 57. Eli katsotaan. Mun käsittääkseni se on tämä. Hyvin lähelle. Mä olisin ehkä halunnut mieluummin, että se olisi tähän 56 ohjannut, mutta olen hyvin tyytyväinen tähän lopputulokseen. Tehdäänpä nopea tsekki, jos mä sanonkin, että I need to replace distributor contact breaker points. Johtaako se sitten minkälaiseen ohjeistuksen? Ainakin tämän, teksti muuttu. Hyvin. 57. Eli samalle sivulle install the new breaker points. Who is print? Kyllä tuo ainakin tekstit pull the cable containing lift contact breaker completely. Joo. Tässä sen näkee, että se on niin kuin pystynyt nappaamaan täältä PDF:stä suoraan tämän oikean kohdan. Eli aivan loistavaa. Eli tämä toimii juuri niin kuin sen pitää. Ja mikä tässä on tärkeimpää, niin se johdattaa tänne varsinaiselle PDF:lle, koska nämä kuvat on semmoisia asioita, mitä auttaa todella paljon, koska näiden sanallinen merkitys ei aukee helposti. Eli tässä on niin kuin kuvattu, mikä on käppi, mikä on spring-clip ja missä on terminaalit YMS. Eli sanoisin, että ensimmäiselle testaukselle 9/10. Edellinen use case olisi voinut mennä pikkusen paremmin, eli olisi ollut se page. No, minkälainen työmäärä tässä oli? No, kuten totesin, niin tämä perustuu olemassa olevaan tämmöiseen Snowflakein näihin quickstartteihin, eli heillä on tämmöinen oma dokumentaatiomalli, mikä, kuten huomaatte, tässä on ihan samat kilkkeet, mitä mulla on käytössä. Aika lailla samanlaista ja Seal Lubricant, eli tuossa käytetään esimerkkiä ja täällä kerrotaan, mitä tullaan rakentamaan. Ja tätä koodia mä olen pikkusen muokannut, ja ne muokkaukset on hyvin pieniä, eli täältä kun lähdetään katsomaan SQLn puolelta, niin tänne on SQLään korkeintaan kerrottu, että you specialize in volkkareihin ja
ei tarvitse sen enempää siinä miettiä tätä asiaa. Ja sitten toinen tärkeämpi asia on se, että alkuperäisessä koodissa tehdään koodinpätkä, jossa luetaan PDF:t ja sitten ne chunkataan tiettyihin osiin riippumatta siitä, mitä ylipäätään annetaan. Eli aina otetaan tietty määrä tekstiä ja tehdään toinen chunk ja niin edespäin ja niin edespäin. Niin mä muokkasin tämän koodin sillä lailla, että luetaankin PDF sivu kerrallaan ja niitä ruvetaan sitten chunkkaamaan, jota kautta mä pystyn rakentamaan sitten sen ominaisuuden, että hei, tässä on se dokumentti, mihin sä viittaat, ja täällä on se sivunumero, missä on se teksti löydetty, joka teki tästä niin kuin paljon hyödyllisemmän kuin se alkuperäinen koodi, missä viitataan sinne dokumenttiin. Että tuolla se on jossain, käy itse etsimässä, mutta tämä ratkaisu tarjoaa mulle mahdollisuuden päästä sinne oikealle sivulle, koska mä kuljetan täällä koko ajan sitä page numberia myös mukana. Eli tämmöisiä pikkumuutoksia. Ja sitten joku voi ihmetellä sitä, että miten ylipäätään tämmöinen näin PDF, joka on todella huonoa, no tässä tapauksessa tämä on aika selkeää, mutta miten tämä saatiin niin kuin ylipäätään luettua tänne näin, koska tämä ei ole normaalia PDF, tämä on PDF-kuvia. Niin omaksi yllätyksekseni ja kollegojenkin yllätykseksi, niin PyPDF pystyy lukemaan tämmöistä dokumenttia, eli käytön katsoen kuvia. Se ei olettanut, että tämä on ns. Oikea PDF, vaan se repäsi nämä tästä sisään muitta mutkitta, eli ei tarvitse enää miettiä OCR-ratkaisuja siihen, jos nämä kirjastot alkaa olla tämmöisellä tasolla jo. Mutta hyvinkin simppeli koodi, ehkä tärkeimpänä juuri tämä chunkataan lähdemateriaalin mukaan, eli ei oteta semmoista isoa massaa tekstiä sisään. Mutta tällainen koodinpätkä. Okei, eli toi äskeinenhän oli sinällään vielä helppo use case, koska mä aika lailla kerroin jo suoraan, mitä ohjeita etsiä. Mutta mitäs sitten tämmöinen use case, missä täällä renkaan sisällä on tämmöinen hirveä määrä öljyä, eli toi on ajaessa tuohon valunut ja tarttunut sitten tuohon vanteen sisäpintaan. Mä voin jo etukäteen sanoa, että tämä on hyvin yleinen kuplan vika, että siellä takanavan Stefa on joko vuotanut tai sitten ylipäätään siinä taka-akselin niin kuin kasaamisessa on tehty jotain väärin. Sieltä joko uupuu jotain tiivisteitä tai O-renkaita YMS tai ylipäätään sitä ei ole kiristetty kunnolla momenttiin. Niin tämä on semmoinen, mihin tämän vaan tietää yleensä. Ja tähän kyllä löytyy sitten aika tarkat ohjeetkin, kun tietää mitä etsiä. Mutta katsotaan, miten nämä osaa hakea nyt noista PDFistä tähän vastaavaan tietoon. Ja tässä niin kun, mä tätä kyselin jo etukäteen ja huomasin, että tässä huomaa, miten se on merkitystä sillä, että kuinka tarkasti sun pitää sanoa se, että sulla on hub täällä näin, jotta se osaa päästä tänne ylipäätään oikeaan kohtaan. Ja siltikään tämä vastaus ei ole aivan täydellinen, eli täällä ei tule semmoisia step-by-step-ohjeita, koska mulle selvisi, että näissä dokumenteissa ei ole, missään PDF:ssä ei ole varsinaista step-by-step-ohjeistusta tällaiselle vialle, mutta jos sä osaat sitten taas hakea, että I need to replace hub seal, niin päästään jo paljon lähemmälle. Eli tuosta 155 sivulle kun mennään, otetaan tuosta toi dokumentti auki. Eli tuossa se lähtikin sitä esimerkillisesti lataamaan, mutta no itse asiassa sillä välin kun se lataa, niin mä näytän toisen asian tähän samaan liittyen. Eli jos mä olisin tässä äskeisellä sanonut, mitä tuossa oikeasti tuossa kuvassa on, eli rear wheel tire, I have my rear wheel tire has oil stuck to it, eli se mitä siinä varsinaisella videolla on, niin sehän ei enää sitten löydykään niin helposti, eli alkaa tulla vaikka minkälaista vastausta. Ja
tässä sitten huomasi sen, että jos mennään nyt tähän oikeaan kysymykseen, millä saadaan edes lähimpänä se oikea tilanne, niin minkälainen merkitys on sitten sillä, että otetaanko omat dokumentit käyttöön vai ei. Eli jos mä en anna omia dokumentteja, niin täältähän alkaa tulla vielä kauemmaksi mennään. Ja sitten jos vaihdetaan vielä malliakin kokonaan, niin sitten lähdetään jo ihan omille ajatusmaailmoille tämän tilanteen kanssa. Eli containment overheatingia ja tavallaan oikeita symptomeita, mutta ollaan jo kaukana. Mutta sitten jos mennään ihan tänne ChatGPT:n puolelle, mistä mä kysyn tämän saman asian, niin täältäkin kyllä löytyy tavallaan siihen oikeaan suuntaan, mutta ei olla lähellekään. Eli tässäkin sanoisin, että aika hyvin tämä toimii. Toki tässä sitten pitää niin kuin osata jo myöskin kysyä aika hyvin, että pitää tunnistaa tämä hub-sana. Mutta tässä olikin latautunut se dokumentti sillä välin, niin katsotaan miten se antoi siihen. Totta. Missäs mulla se dokumentti nyt olikaan? Tässä näin. Eli avataan tosta. Ja käydään katsomassa se I need to replace hub seal. Eli se ehdotti tätä Automotive Repair Manualia ja sivulta 155. Katsotaan minkälainen vastaus sieltä tulee. No jaa, niin, no. Ei tääkään nyt ole tyydyttävää, ei tässä nyt olla ihan sinne näin, että rear hub seal, onko tää sitten se oikea sana tähän? Fix your Volkswagen. No niin, no tässä on oikea vastaus. Remove the wheel, tässä on täydellinen vastaus. Ja katsotaan 235 sivulta pitäisi löytyä tähän vastaus. Katsotaan, osaisiko ChatGPT vastata tähän vastaavaan. Joo, sä lähdet ihan omille maailmalle. Mä vaan annan sulle semmoisen lisävinkin, että my car is 1972 Beetle ja annetaan sieltä 300 vielä. No joo. No nyt mennään sitten ihan oikein pitkän kaavan kautta. No ollaan jo sitten tossa. No niin, selvä. Sä lähdit aika kauas. Sen sijaan niin kun tässä ollaan aika selkeästä, että mennään ja tää 235 pitäisi olla se oikea vastaus. Katsotaan tosta. Fix your Volkswagen. Kivan näköinen dokumentti. Ja voilà. Tässä ollaan ihan oikealla asialla. Eli se useimmiten se vika, minkä takia se vuotaa sitä öljyä, niin tähän väliin tuleva Stefa tossa toi. Se vuotaa, tai sitten ylipäätään tämä asennusjärjestys on ollut väärä, tai sitten tämä on kiristetty liian, näitä tulee 4, niin se kiristys on ollut liian löysä. Sitä ei ole vedetty tarpeeksi kireäksi, että se vuotaa öljyä sitä kautta. Eli summa summarum, kyllä tämä osaa vastata näihinkin kysymyksiin sitten, kun sulla on oikea use case, mutta sun pitää olla aika tarkka taas siinä, että mikä sun toi prompti on, tai tämä kysymys tänne näin, ja sitä pitää vähän niin kuin pallotella, ja sun pitää itse osata siitä niin kuin mennä sille seuraavalle stepille, eli ensin päästä tähän kohtaan, että mulla on öljyä siellä, ja sitten osata näistä tulkita, että se voi muuten olla toi, ja sitten hakea sieltä oikeat vastaukset. Ihan ok. Ja tosiaan tämä huomattava, että
mallilla on selkeästi merkitystä ainakin tässä puolella, ja ChatGPT ei tälle. Tämä on se uusin versio, mikä on saatavilla ilmaiseksi, ja ei tämä kyennyt tähän vastaavaan. Ja katsotaan, onnistuuko tämä samaan aikaan kuplalla ajaminen ja nauhoittaminen. Varsinkin kun tuo ääni, minkä te kuulette taustalla, niin se on se moottori, mikä tuossa pitää ääntä. Että tällaista tämä kuplalla ajaminen on. Ulkoapäin näyttää silleen todella mukavalta, mutta täällä sisällä pitäisi olla välillä noi korvatulpat. Mutta itse asiaan. Onko tästä AIsta mitään hyötyä? No, lyhyt vastaus on, että kyllä. Pidempi vastaus on, että se riippuu. Mä ehkä sain eniten hyötyä tässä Streamlit-applikaatiossa siitä, että mä pystyin keräämään ne mun olemassa olevat PDF:t ja hakemaan niistä pelkästään sitä tietoa hyödyntäen LLM:iä. Tai sitä LLM:ää, mikä mulla oli siinä valittuna. Eli toinen vaihtoehtohan olisi ollut sille, että mä olisin ruvennut niistä PDFistä itse selailemaan, että missä on mikäkin tieto vaikka niistä katkojen kärjistä, mutta tässä tapauksessa ne saatiin skreipattua suoraan Snowflaken sisään, jolloin mä pystyn tutkimaan niiden PDFien sisältöä suoraan hakukonemaisesti. Ja tää ei ollut aiemmin ainakaan meikäläiselle mikään helppo homma tehdä. Tokihan mä olisin voinut käydä ne dokumentit läpi OCR:llä ja sieltä skreipata tekstit ja tehdä sinne omia niin kuin hakusana kyselyjä, mutta se ei olisi ollut ehkä samalla tavalla, miten LLM toimii, että se osaa hakea sen kontekstin siitä ympäriltä ja tietää, että nyt muuten puhutaan tästä aihealueesta. No, all in all, pari vuotta on mennyt ja LLM on kyllä niin kuin auttaneet elämää todella paljon, mutta en mä sano, että tämä on vieläkään semmoinen 10x hyppäys. Eli itse ajattelin ainakin pysyä vielä IT-konsultoinnissa, että en mä tästä lähtisi autokorjaajaksi näillä työkaluilla, vaikkakin on lukenut todella paljon, että se on aihealue, missä varsinkin Suomessa on hirveä tarve autoilualan sähköistyessä. Mutta sanotaan, että kielimalleissa on tullut nyt tällä hetkellä semmoinen pieni stagnaatio, eli en mä tiedä sanoinko mä sen oikein, mutta mitään varsinaista isoa hyppyä kehityksessä ei ole tullut. Eli mä jään nyt odottelemaan silleen, että mitä tässä tapahtuu seuraavan vuoden aikana, eli tuleeko kielimalleihin vielä jotain isompaa muutosta vai onko tää se, mihin kielimallit parhaimmillaan toimii, eli erilaisten hakukoneiden rakentamiseen tai chatbotteihin tai ehkä suositus- tai koriajattelumalliin, eli voidaan niin kuin luetella erilaisia tuotteita, mihin tämä hakusana menee, että onko tämä mihin koriin kuuluva kommentti tai tuote YMS. Mutta ei muuta kuin seuraillaan, mitä tapahtuu IT-alalla ja siihen asti näkemiin.